Äkillinen välikorvan tulehdus on tavallinen tauti lapsilla. Korvien tärykalvojen putkitukseen päädytään yleensä silloin, jos kärsii toistuvista korvatulehduksista tai jos lapsi sairastaa yli 3 korvatulehdusta puolen vuoden aikana tai 4 tulehdusta vuoden aikana. Putkitus tehdään myös silloin, jos lapsella on niin sanottu liimakorva, eli hänen välikorvassaan esiintyy pysyvästi eritettä. Korvien putkituksesta sovitaan aina korvalääkärin vastaanotolla. Useimmiten putkitetaan molemmat korvat samalla kertaa ja toimenpide tapahtuu tavallisesti nukutuksessa. Putkitus on nopea leikkaus ja kestää nukutuksineen noin 15-20 minuuttia. Korvien putkituksessa tärykalvon etuosaan tehdään pieni viilto, johon laitetaan halkaisijaltaan vain noin parin millimetrin kokoinen ilmastointiputki. Putken tehtävänä on toimia eräänlaisena tuuletuskanavana tärykalvon läpi. Korvien ilmastoinnin avulla välikorvan limakalvo tervehtyy ja ilmastoituminen välikorvassa paranee sekä päästään usein eroon ikävästä korvatulehduskierteestä. Tule meille! Mehiläisen sairaalassa pääsee hoitoon nopeasti ja jonottamatta. Varaa aika mehiläinen.fi.